No niin, tässä Tommi Vuorinen, OneCoin Suomen maanjohtaja, ja nyt on tarkoitus sitten vedää teille pienimuotoinen esittely aiheesta, että mistä tässä OneCoin-konseptissa on kaikkiaan kyse. Ja itse henkilökohtaisesti olen toiminut jo toista vuotta tämän asian tiimoilta ja suosittelen lämpimästi kaikkia perehtymään aiheeseen ja kaikkiin faktoihin, mitkä asiaan liittyy. Joo, OneCoin on siis uuden ajan kryptovaluutta, mikä on syntynyt Bitcoinin ja Litecoinin jalanjäljiltä ja tällä hetkellä rakentuu ympäri maailmaa hyvin voimakkaalla vauhdilla. Mikä on kryptovaluutta? Kryptovaluutta on digitaalinen valuutta, joka käyttää kryptografiaa, vaikeita algoritmeja, turvallisuuden varmistamiseen ja väärentämisen estämiseen. Ensimmäinen kryptovaluutta oli Bitcoin, joka luotiin 2008 loppuvuonna, ja kryptovaluutan arvo ei ole sidoksissa mihinkään valtion tai keskuspankkiin, vaan määräytyy puhtaasti kysynnän ja tarjonnan mukaan. Bitcoin on näyttänyt tien, mikä on mahdollista, ja 2009 ja vielä 2010kin alkuvuodesta Bitcoin oli arvoltaan 10 US-dollarisenttiä. Ja korkeimmillaan Bitcoinin arvo on käynyt yksittäiskolikkoina jopa yli $1,500. Bitcoin on IT-asiantuntijoiden rakentama anonyymi verkosto, kun taas OneCoin on myynnin ammattilaisten rakentama tunnettu omistajaverkosto. Bitcoin on siis näyttänyt, mikä on mahdollista, mutta OneCoin haastaa ja on ylivoimainen kahdella tapaa. Meidän teknologinen konsepti mahdollistaa 80% osuuden kolikoista syntymisen muutamassa vuodessa, ja markkinointistrategiana siis suosittelumarkkinointi, joka on tehokkaimpia markkinoinnin muotoja maailmassa. Kryptovaluuttaa synnytetään louhimalla matemaattisten kaavojen ratkaisemista tietokoneilla, tätä siis louhinta. Ja kun oikea ratkaisu synnytetään, se synnyttää myöskin samalla uusia kolikoita, jotka tarkistetaan. Ja meidän tapauksessa meillä on ulkopuolinen auditoija, joka tarkistaa jokaisen syntyneen kolikon ja sillä tehdyn transaktion tilisiirron siihen saakka, kunnes lähdekoodi vapautetaan. Bitcoinin arvonnousu on ollut varsin voimakasta ja etenkin median kiinnostus, venäläisten ja kiinalaisten kiinnostus ovat nostaneet arvoa huimasti lyhyellä aikajänteellä. OneCoinin tavoitteena ei ole vastaavan tyyppinen käyrä, vaan tavoitteena on vahva valuutta pitkällä juoksulla ja aikajänteellä ja nimenomaan käytettävyys. Tällä hetkellä OneCoin on maailmanlaajuisesti laskettuna markkina-arvoltaan toisena heti Bitcoinin jälkeen, ja meillä on yli 400 miljoonaa kolikkoa synnytettynä. Kaiken kaikkiaan kokonaismäärä tulee olemaan 2,1 miljardia, josta siis 80% louhitaan tälle verkostolle. Ja tämä kaavio näyttää sen, että meidän tosiaan markkina-arvo on noin korkea, mutta tällä hetkellä vielä, koska ollaan yksityinen suljetun lähdekoodin valuutta, niin ainoastaan xcoinx.com on sellainen osoite, jonka kautta te näette, mikä on markkina-arvo reaaliassa tällä hetkellä. Ja toi on hyvin mielenkiintoista, että OneCoinin markkina-arvo on tällä hetkellä jo suurempi kuin kaikkien seuraavien yhteensä. Eli me ollaan aidosti nyt haastamassa Bitcoin ihan lähitulevaisuudessa maailman ykkösenä. Muutama asia, mitkä on oleellista tietää. Jos hukkaat Bitcoinin osalta salausavaimen, niin hukkaat samalla koko Bitcoin lompakkosi, eli kukaan ei palauta sinulle unohtunutta salasanaa tai salausavainta. Kolikot meni sen sileän tien. OneCoin lompakolle saat tarvittaessa uuden salasanan, koska järjestelmä on yksityisessä hallussa, eli meillä on jatkuvat backupit, varmuuskopioinnit jokaiselle lompakolle ja kaikille kolikoille. Mikäli hakkeri tai vastaava varas pääsee nappaamaan Bitcoinin osalta salausavaimesi, niin samalla hän voi myöskin varastaa kaikki sun Bitcoin-kolikot ja niitä ei koskaan enää saada millään takaisin, koska järjestelmä on täysin anonyymi. Meillä vastaavasti, mikäli OneCoin-järjestelmään joku pääsisi hakkeroitumaan, niin hänen henkilöllisyys- ja tilitiedot on yhtiön tiedossa, jolloin tällainen henkilö saadaan kiinni ja myöskin saadaan nämä kolikot palautettua oikealle omistajalle. Tässä vähän faktaa OneCoinista. Eli meidän tavoitteena on rakentaa markkinoiden ammattilaisten toimesta nopeasti suurempi valuutan omistuspohja kuin Bitcoinilla on tällä hetkellä ja enemmän kauppapaikkoja, joista isoimpana asiana on konvertoiva Mastercard. 2016 vuoden aikana näillä näkymin alkaa suora konvertaatio omasta sähkölompakosta Mastercardin kautta, jolloin voit ostaa maailmanlaajuisesti 36 miljoonassa paikassa OneCoinilla mitä tahansa haluatkin. Meillä on täysin laillinen ja uniikki konsepti, jossa tuotteena ja vastikkeena rahalle on verkko-opetus liittyen kryptovaluuttoihin ja online-kaupankäyntiin yleensä. Minkä takia näin toimitaan, niin syynä on se, että halutaan rakentaa nopeasti verkosto ja laillisesti. Mikäli myytäisiin kolikoita suoraan, meillä pitäisi kaikilla suosittelijoilla olla silloin sijoitusneuvojan pätevyys, tarvittaisiin
paikallisen rahoitustarkastuksen, kuten Suomessa finanssivalvonnan toimilupa ja lisäksi myöskin virallinen rahoitusmarkkinaesite. Ja tällä tavalla tehden asia tulisi lähestulkoon mahdottomaksi ympäri maailmaa. Mutta meidän tapauksessa siis me emme myy mitään kolikoita kenellekään suoraan, vaan puhtaasti opetusta, joka on vapaasti myytävää, ja opetuksen kylkiäisinä maksutta kaupan päälle tulee optiot, louhintaoptiot sitten tähän itse OneCoin kryptovaluuttaan. Koulutus on e-kirja- ja videomateriaalimuotoista, ja voit itse suorittaa kurssin silloin kun siltä tuntuu, ja halutessasi saat myöskin todistuksen suoritusta kurssista, mikäli siis vastaat riittävästi oikein esitettyihin kysymyksiin. Ja näitä opetuksia on eri tasoisia ja eri arvoisia. Kuten sanoin, louhintaoptiot tulee kaupan päälle ja ne on maksuttomia, ja näillä voit sitten ottaa osaa näillä optioilla tähän itse kolikon syntyprosessiin louhintaan, ja saat sieltä sitten suhdeluvulla, mikä koko ajan muuttuu, kun mennään aikaa eteenpäin, se itse asiassa kasvaa, heikkenee käytännössä, niin saat sitten niitä omia kolikoitasi. Kaikkiaan synnytetään meille verkostoon 80% näistä kolikoista. Aikajänne on tosiaan sen tällä hetkellä noin 3 vuotta, ja viimeiset 20% on sitten vapaasti louhittavaa. Silloin aikanaan, kun tähän vaiheeseen päästään, niin yhtiö avaa lähdekoodin kaikille ja julkaisee myöskin louhintaohjelman sivustolla siinä vaiheessa. Tässä näkyy koulutuspaketit, eli edullisimmillaan tällä hetkellä koulutusta saa 100 euron starterpaketilla, ja tämän lisäksi pitää maksaa kertaluonteinen 30 euron rekisteröimiskulu. Ja siitä kulusta ei makseta mitään palkkioita verkostoon, ja sitä vastaan saa myöskin erillisen vaurastumiseen liittyvän e-kirjan. Sitten löytyy 500, 1000, 3000, 5000 ja 12 500 arvoiset koulutuspaketit. Ja kuten näette, niin sitten jokaiseen tulee näitä maksuttomia optioita, eli tokeneita kaupan päälle. Ja näihin 4 ensimmäiseen pakettiin liittyviin tokeneihin tulee yksi splittaus, eli tuplaus. 8-12 viikon välein optiot tuplataan, ja sen jälkeen totta kai on mahdollisuus saada parempi määrä kolikoita, mikäli malttaa odottaa sen fyysisesti tämän tulevan splitin. 5000 ja 12 500 paketteihin, Tycoon Traderiin ja Premium Traderiin tulee sitten 2 splittiä molempiin. Maksimoidaksesi kolikot, niin paras strategia on silloin hankkia tällainen Tycoon 5000 plus 30 eurolla ja päivittää se nopeasti Premium Traderin 12 500. Silloin sille tilille saa kaikkiaan 4 splittausta ja yhteensä 3 360 000 näitä tokeneita. OneCoin Mastercard kuuluu näihin kaikkiin paketteihin tuosta 500 ylöspäin ja erikseen maksaa 20 euroa, mikäli tähän starterpakettiin sitten sellaisen haluaa. Jokainen liittyy järjestelmään ilmaiseksi ja vasta kun koulutusta myydään ja aiheutetaan aikaan saada liikevaihtoa, niin silloin maksetaan palkkioita. Tulevaisuutta, mihin ollaan menossa. Kun 30% kolikoita on louhittu, niin kauppapaikka-alusta lanseerataan. Meillä tulee silloin olemaan 50 000–100 000 kauppapaikkaa, joissa suoraan maksutapana käy OneCoin. Ja tämä ajoittunee tuonne 2016 vuoden kesä-heinäkuun tietämille. Pörssi kolikoille avattiin One Exchange-pörssi 15.6.2015, ja kun 50% eli puolet kolikoista on synnytettynä ja louhittuna, niin silloin avataan kolikkolompakot, ja se mahdollistaa kolikoiden siirrot lompakoiden välillä, jolloin myöskin on mahdollisuus myydä tuotteita verkoston sisäisenä, ja toisaalta myöskin pörssin avautuminen ulkopuolisille ajoittuneen samaan ajankohtaan, eli kuka tahansa voi tulla ostamaan kolikoita meidän pörssistämme. Toki pitää muistaa, että nämä kolikot on jo synnytettyjä kolikoita. Mikäli haluaa uusia kolikoita, niin silloin pitää edelleenkin hankkia koulutusta, saada siihen maksuttomat optiot, nämä tokenit, ja niillä sitten ottaa osaa louhintaa ja saada kokonaan uusia kolikoita, ja tämä tulee kestämään vielä muutaman vuoden tämä uusien kolikoiden saaminen louhinnan kautta koulutuksen kylkiäisinä. Konvertoiva Mastercard-kortti on tulossa vuonna 2016. Mastercard-kortti on jo olemassa, mutta tämä konvertaatio, eli reaaliaikainen Mastercardin käyttö suoraan OneCoin-kolikoilla, niin tulee tapahtumaan näillä 2016 vuoden aikana. Ja se tuo kerralla sitten 36 miljoonaa kauppapaikkaa ympäri maailmaa meille käytettävyyden näkökulmasta. Kortti voi tilata jo nyt ja sitä voi käyttää ostoksiin ja rahan nostamiseen jo tällä hetkellä, mutta nyt pitää myydä kolikot ensin pörssissä ja siirtää nämä
saadut eurot sitten tälle korttitilille. Samoin ne, jotka rakentavat verkostoa, niin he saavat palkkioita ja nämä palkkiot voi myöskin siirtää tälle kortille ja tulouttaa sitä kautta nopeasti itselleen, mikäli haluaa. Toki on mahdollista myöskin suorat tilisiirrot omalle pankkitilille. Tässä näkyy vähän mitä on tapahtunut. 2014 syyskuusta eteenpäin jäsenmäärä on kasvanut huomattavaa tahtia. Tällä hetkellä se on jo reippaasti yli 650 000. Louhinnan vaikeusaste, joka tarkoittaa sitä, että me maksamme kuukauden puolentoista aikajänteellä muuttuvasti, jatkuvasti enemmän ja enemmän näitä louhintaoptioita eli tokeneita per kolikko, johtuen puhtaasti sähkölaskusta, joka nousee yhtiön näkökannalta koko ajan, eli on kalliimpaa ja kalliimpaa luoda näitä kolikoita. Ja niin kuin tästä näette, niin koko ajan tämä vaikeustaso nousee ja nousee voimakkaammin ja voimakkaammin. Mitä aikaisemmassa vaiheessa on mukana, sen suuremman hyötysuhteen saa, eli samalla rahalla enemmän kolikoita. Kolikon ostohinta seurailee hyvin pitkälti vaikeusastetta ja tästä näette myöskin kaaviosta sen, että miten kehitys on tähän saakka mennyt. Ja edelleen on oletettavaa se, että tämä kolikon arvo rupeaa nousemaan tai kasvamaan huomattavasti, kun mennään kuukausia eteenpäin ja louhinta vaikeutuu. Tässä näkyy vähän kasvupotentiaalikäyrää, mitä tavoitellaan. Eli lähdettiin tuolta 50 sentistä liikkeelle ja tavoitteena on 3 vuoden kuluttua yhden kolikon arvo 50-100 euroa kappaleelta. Tämä on hyvin maltillinen arvio, tarkoittaa 100-200 kertaista arvonnousua meidän OneCoin kolikoille. Tilanne on se, että Bitcoinin osaltahan tämä arvonnousu on ollut korkeimmillaan 15 000 kertainen, eli mikäli me päästään jonnekin niille nurkille tulevaisuudessa, niin on hyvin mielenkiintoista nähdä sitten, että mikä on ihmisten reaktio siinä vaiheessa. Mutta varovasti arvioiden meillä on täysi mahdollisuus saavuttaa 50-100 euroa muutaman vuoden aikajänteellä per kolikko. Suosittelumarkkinointi on meillä se tapa, jolla tätä verkostoa rakennetaan, eli verkostoammattilaiset ympäri maailmaa tuovat lisää asiakkaita ja kolikon omistajia. Meillä on tämän tyyppiset suosittelupalkkiot, eli meillä on tällainen suoramyyntipalkkio ensinnäkin, joka on 10% suoraan siitä koulutuksesta, jonka itse myyt jollekin asiakkaalle. Saat silloin siis 10% palkkion. Esimerkiksi 1 000 euron koulutuksesta 100 euroa tulee suoramyyntipalkkiona. Kaikki palkkiot maksetaan 60% käteistilille ja 40% kauppatilille. Ja kauppatililtä nämä varat ohjautuvat joko uusiin tokeneihin ja louhintaoptioihin tai sitten OneCoin kolikoihin. Meillä on myöskin mahdollisuus tehdä tällaista tiimibonusta, saada sitä. Rakennetaan siis 2 tiimiä ja aina heikomman tiimin liikevaihdosta viikoittain niin 10% maksetaan rahana ulos. Lisäksi on auttamispalkkio, matching bonus, mikäli aikaan saat mukaan ottamasi henkilön. Koulutat hänet siis niin hyvin, että hän alkaa tienaamaan tästä järjestelmästä tätä tiimibonusta, niin sinulla on mahdollisuus saada sitten tätä matching bonusta 10-25% saakka ja 4 sukupolveen asti. Lisäksi on myöskin aloitusbonus ensimmäinen 30 vuorokautta, kun järjestelmä rekisteröityy, niin sen aikana on mahdollisuus saada erikseen omaa suoramyyntiä vastaava aloitusbonus 10%. Vaatimus on se, että vähintään 5 500 eurolla pitää henkilökohtaisesti itse myydä koulutusta 30 vuorokauden kuluessa. Tämä siis kertaluonteinen bonus. Kaikki palkkiot maksetaan maanantaisin edellisen viikon liikevaihdosta. Ja on huomioitava, että palkkioita maksetaan enintään koulutuspaketin arvon verran per päivä, eli esimerkiksi tällä 130 euron starter-paketilla, jonka koulutusarvo on siis 100 euroa, voi saada maksimissaan 7 kertaa 100 euroa viikossa, eli 700 euroa. Vastaavasti Tykon ja Premium-paketeilla viikkoansio on 35 000 euroa per viikko. OneCoin koulutuspaketin voi maksaa suoraan OnePayments Ltd:n tilille näillä tilitiedoilla ja valitsee vain sitten siitä haluamansa paketin ja toki ensimmäiseen maksuun pitää liittää tämä 30 euron rekisteröintikulu. Viestikenttään kirjoitetaan käyttäjätunnus ja koulutuspaketin nimi. Tervetuloa mukaan!